Hei vaan kaikille ja tervetuloa taas seuraamaan meidän keskiviikkoista Fiksut lähetystä. Mun nimi on edelleen Kristiina ja mulla on tänään vieraana Tapio Marjanen. Kiva, että pääsit tulemaan. Kiitos kutsusta. Eli me puhutaan tänään yrittäjyydestä, yrittäjyyden monipuolisesta maailmasta. Ja sulla on Tapsa, sut tavallaan tunnetaankin jo iTapsan perustajana, omistajana ja tavallaan siinä voiko sanoa jopa puuhamiehenäkin, että oothan sä päässyt tekemäänkin tässä kaikkea. Niin, kyllä. Niin, mikä sut on, mikä tavallaan sun, jos sä lyhyesti kuvailisit sitä, mitä sä oot päässyt siihen, missä sä nyt olet? Millainen se tie on ollut? No, mä en oikein osaa sanoa, mikä siellä se niin lyhyt reitti on, että niin hauskempaa mitä on niin sapahtunut välissä. Et 8 vuotta sitten mä aloitin, olin palkkatöissä ja keksin tämmöisen harrastuksen sitten ja rupesin touhuun puhelimen kanssa. Ja olin palkkatöissä ja toiveen oli, että joku päivä voisin työllistää itse itteni. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että Suomessa on 17 liikettä, 12 omaa, 5 frankkaria. Ja Virossakin kokeiltiin toimintaa, välissä laitettiin kiinni ja koko organisaatio työllistää lähemmäs 50 ihmistä jo. Että sanoisinko, että aika niin kuin hieno kasvu, että just se, että se lähti tuosta niin kuin ihan oikeasti harrastuksesta. Kyllä, ja kyllä. Päässyt. Minkälainen niin kuin sun tilanne tällä hetkellä on, että joudut sä vielä jokapäiväisesti koko ajan tekemään jotain? Sä siinä, niin kuin, vai niin kuin, yrität sä niin kuin siihen, että sä, vai haluut sä olla siinä mukana vai haluaisit sä enemmänkin siirtyä pikkuille ehkä johonkin muihin projekteihin? No vähän sekä että, mutta kyllä niin kuin nykyisiin uusiin projekteihin. Mm. Mä muutin Tallinnaan reilu 2 vuotta sitten avopuolison kanssa. Ja vuosi sitten tammikuussa lopetin iTapsan toimitusjohtajana. Nykyisin on sanonut, Niklas on remmeissä siellä hyvin ja ollaan totta kai viikoittain tekemisissä. Välillä ihan joka viikko, välillä useamman kerran viikossa. Niin. Mutta vaikuta vain niinku taustalla enää. Päivittäisessä työskentelyssä en ole enää millään tapaa mukana. Miten voidaan sanoa, että niinku ainakin ehkä sit varmasti monen mittapuulla voidaan sanoa, että sä oot aika menestynyt. Niin pidät sä itse asiassa nyt menestyneen? No joo. Ja siis no, tää on mun elämä, tää on mun duuni, mitä mä teen. Mutta totta kai kun kuulee muiden ihmisten tarinoista ja paljon ihmiset kehuu tätä näin, niin on se vaikea uskoa, että täytin just 30 pari kuukautta sitten. Ja nyt on tehnyt se, mitä pidetään niin kuin yritys tai yrittää huippuna, että pystyy työllistämään itseänsä pois omasta yrityksestä. Ja niin. Kaikki menee hyvin ja firma on voitollinen, ei ole mitään suurempia paniikkeja. Ja olen vuoden saanut olla tässä oikeastaan ihan rauhassa, että miettinyt uusia projekteja, mitä äsken lähtee tekemään. Ja nyt rupeaa aloittaa sitten uutta projektia kanssa ihan nollista. Tai on jo 2 vuoden aikana aloittanut pikkuhiljaa. Mutta tosi makeata. Oletko niin kuin, sanotaan, oletko kohdannut tavallaan sun iän takia? Semmosta, niin kuin, että onko nähnyt, että sun ikä olisi niin kuin jotenkin vaikuttanut vaikka siihen, miten ihmiset kohtelee sua yrittäjänä tai yrityksen? No ei enää, mutta silloin alkuun, kun oli ihan aloittelevaa. 23-vuotiaana teki 24-25-vuotiaana. Yritys oli alkuvaiheessa ja muutama työntekijä, niin sitten oli vähän semmoista. Ja varsinkin kun aloittelin, niin joku sukulainenkin sanoi, että onkohan tuossa nyt hommassa nyt järkeä. Ja varsinkin vanha esimies oli sitten, että toi on ihan paska idea, ei kannata lähteä kokeilemaan. Mutta totta kai kun meni vuosi eteenpäin, itsekin on vähän kasvanut, on lähempänä se 30, että nyt on jo niin kuin tiedät, se OK olla menestynyt elämässään. Niin. Ja toki on ne näytöt siitä niin kuin yritystarinasta, niin. Että on onnistunut ja on mennyt eteenpäin. Niin nykyisin sitten enää ei tule kohtaamisia, mutta se oli ehkä siinä niin kuin 2006-2007 välissä tuli se, että se notkahti se, että jengi ei uskonut suhun. Sitten tuli se, että hei, wow, nuori menestynyt yrittäjä, miten tämä on mahdollista. Aivan. Ja tämä on aika semmoinen, siis kun menestyshän ja tämmöinen käsitehän on niin kuin aina jokaisella aika henkilökohtainen, että eri ihmiset niin kuin määrittelee menestyksen eri tavalla, mutta monesti menestykseen, kun puhutaan menestyksestä, niin siihen on tosi paljon kaikki vastoinkäymisiä ja paljon negatiivista ja paljon sellaista, niin onko sulla niin kuin sun tällä, jos miettii tätä sun viimeistä 8 vuotta, niin onko sulla jäänyt mitään tosi konkreettisia hetkiä, joissa sä oot niin kuin nyt, että sä oot niin kuin, että nyt on vaikea tai nyt on... No on. Sitten kyllä mäkin otin tuossa kaikki varoittelin burnoutista aikoinaan, että ei voi mulle tulla, että ollaan semmoinen supermies ja painetaan täysin. Mutta kyllä tuossa 2 vuotta sitten tuli ja yksi syy, miksi kanssa muutin tänne oli se, että haluan vähän vaihtaa maisemaa, että aina asunut Helsingissä ja pyörinyt ja piipertänyt, pääsisi niin kuin vähän rauhallisempaa paikkaa, että ei tarvitse olla niin hektisessä elämässä koko ajan. Ja siitä se alkoi parantua, mutta kyllä siinä oli hetkiä ja yksi olin kanssa, että mullahan oli yhtiökumppani pitkään mukana omista kolmanneksen ja me saatiin sitten ihan hyvä 7-numeroinen tarjous firmasta. Ja yhtiökumppani halusi myydä ja mä en halunnut myydä, että olinko mä 25 silloin, uskoin vielä, että voi vielä kasvattaa suuremmaksi. Ja ei mitään niin kuin suurta riitaa ja saatiin siis homma maaliin ja ostin sitten yhtiökumppanin pois ja luojan kiitos, selvittiin siitä ihan nätisti, ettei. Joo.
kyllä siihen niin kuin poski ja hampaan raavittu, mutta kyllä se oli semmoinen niin kuin vaikea paikka, että kun kuitenkin oli tehnyt ihmisen kanssa pitkää hommaa ja rakentanut sen niin kuin mahdottoman niin kuin yritystarina yhdessä, että mennään eteenpäin. Niin, sitten tuli vaan semmoinen tilanne, että hei, voitaisiko miettiä, mitä tehdään. Niin se oli semmoinen, mikä sitä alkoi laukaisee sitten niin kaikkia muita stressitekijöitä ja muuta ja mennyt eteenpäin. Ja totta kai vaikka niin kuin yritystoiminta kasvaa ja kaikkina muina vuosina liikevaihto noussut ihan reilusti, paitsi yhtenä vuotta ja koko niin kuin ala on vaikeasti kauhean vaikea paikka. Mutta vaikka niin kuin nousu näyttää sille, että tässä on sun vuoden kasvu, niin eihän se niin kuin joka kuukausi taas ole sama. Niin. Et meilläkin menee selkeästi menee kausittain sille, että kesä on meillä parasta aikaa puhelinbisneksessä, että ihmiset on paljon ulkona ja sattuu vahinkoja ja talvi on vaikeampaa. Mut vaikka joka vuosi tiedetään, että tulee se vaikea hetki ja säästetään rahaa kassaan ennakkoon. Ja kuitenkin ollaan kasvettu, ollaan avattu uusia toimipisteitä ja otettu uutta henkilöstöä sisään. Ja sitten tulee tilanne, vaikka niinku paperilla ja luvuissa kaikki näyttää hyvältä, mutta sitten kassa näyttää niinku pahalta ja sitten oho, mitä se nyt tehdäänkään. Aivan. Ja sitten sä oot kuitenkin vastuussa 30 ihmisestä ja sitten koetat raapia päätä, että mistä maksetaan palkat ja vuokrat ja systeemistä niin huomenna. Niin kyllä ne on niinku vaikeita. Ja vaikka niinku vuosien tosiaan teettää, niinku tietää ja tottuu, mutta se on silti aina vaikeaa, kun se hetki tulee. Joo. Joka vuosi koettaa niinku aina valmistautua siihen paremmin ja on onnistunutkin siinä, mutta ne pahimmat niinku ruuhkavuodet siinä kasvussa, niin ne oli tosi vaikeita. Joo. Mikä piti sut, tai mikä sut, niinku, sua sit motivoi tai vei niinku siinä eteenpäin? Mikä tavallaan? No sit se oli se oma halu ja sitten, että ne jättää sitä niinku omaa jalanjälkeä siinä tekemisessä. Ja tota, monta asiaa, mitä niinku yritystoiminnassa on ratkaissut, mutta niinku itsellä omat vahvuudet on niinku myyntiä. Mä tykkään niinku ratkoa asioita, että tehdä niinku tuotteesta paremmin myyvän ja paremmin toimivan. Ja mietin sitä, että mitä mä itse haluaisin nostaa. Ja mä aina niinku vertaan, käyn paljon ravintoloissa ja oon matkoilla ja muuta, niin aina tykkään niinku miettiä vaan niin kahvin ääressä, että miten tämä homma toimii täällä ja mistä se raha tulee, mistä se palvelu johtuu ja sitten minkä asian tässä voisi tehdä paremmin. Niin just näin. Niin silloin kun mä mietin niitä asioita, mä pystyn tuomaan niitä pieniä juttuja kanssa siihen niinku omaan tarinaan ja koko ajan niinku rakennan siitä asiakaspalvelukonseptista parempaa. Ja sitten kun sitä rakentaisi, kun näkee, että nyt homma toimii paremmin tai asiakkaat on tyytyväisempiä tai henkilöstö on tyytyväisempää johonkin ratkaisuun, mikä on tehty. Mm. Ja ne sanoo, että hei kiitos, vau, mahtava juttu. Niin se aina luo sitä uutta uskoa lähteä taas vielä viemään sitä pidemmälle ja skaalaa sitä toimintaa suuremmaksi. Näet sä niin kun omistajan, just tällä niin tavallaan yrittäjän näkökulmasta sitä, että sun täytyy olla aktiivisesti mukana siinä niin kun kuitenkin sitten, että oli se sitten viikoittain tai joka toinen viikko, mutta se, että sä tiedät, missä se sun palvelu ja tuote menee ja just, että sä pystyt sitä yrittäjänä jatkuvasti kehittämään. Joo, ja alku oli vaikeampaa, että kun oli hyvää henkilökuntaa ja siis rekrytto on niin kun tärkein homma ja nuorille yrittäjille haluan sanoa, että jos on ikinä mahdollisuus, niin ei mieti ekaista mennä ylimääräisen tonnin tai kaksi laittaa, vaan palkkaa henkilöstöä. Joo. Että jos on mahdollisuus kasvattaa liiketoimintaa ja se vaatii lisää ihmisiä siihen taustalle, niin rekry. Just. Koska ei ilman hyvää henkilöstöä, niin ei pysty kasvamaan. Eihän mä tätä yksin tehnyt. Että niin mä oon firma omistaja ja firman kasvo, mutta ei mä voisi mitenkään, niin kuin, no vaikka sitä 17 liikettä yksin pyörittää. Ihminen niin, ei vaan ehdi joka paikkaan. Mutta sitten tuli se, että kun oli jo ihmisiä ympärillä ja pystyi alkaa antaa vähän niin kuin naruja, niin olisi ehkä pitänyt vähän aikaisemmin antaa vielä niin kuin lisää. Okay. Koska tulee niin kuin innokasta ja muuta, ja ne haluaa myös näyttää, itse haluan nuorena näyttää. Niin pitäisi niin kuin antaa vaan mennä eikä katsoa niin kuin niin paljon siinä takavasemmallaan. Se oli pitkään, miksi taistelin. Ja sitten itselle kanssa siinä kasvussa oli vaikeaa, että meillä on vieläkin henkilöitä, ketkä on tullut niin kuin 6 vuotta sitten talon töihin. Ja ollut siitä alkaen. Niin aina kun oli pieni yritys, niin oli kaikkien kanssa kaveri, oli joka päivä tekemisissä ja muuta ja puhuja. Sitten kun alkoi firma vähän kasvaa, niin joku sitten sanoi, että missä se tapsa on tai muuta ja näin. Niin se on ollut niinku vaikea paikka itselle henkisesti, että joutuu niinku, vähän valita sen firman johtajan tai sen kaverin. Aivan. Mutta sitten, että jos firmaa haluaa kasvattaa ja mennä eteenpäin, niin kaikkien kanssa ei vaan valitettavasti voi niinku kaveraa. Ja eikö se kuitenkin sitten mene niin, että tavallaan siinä toimitusjohtajan ja siinä kasvun niinku roolissa on sit tärkeää myös se, että se yrityksen kasvuhan on myös työntekijän etu. Kyllä. Tämä on varmasti monesti niinku sellainen, missä tavallaan yritysjohtaja työntekijänä miettii, että ajatellaan niin eri asioita, että miettii, että no itse asiassa, että kun... Niin. Kyllä. Me ollaankin tässä samassa laivassa. Just näin, kyllä. Mutta tämäkin oli niin kuin tämä oli pitkä keskustelu ja vuosi ja kaksi, aina niin kuin puhutaan ja muuta, mutta sitten siinä niin kun teet 18-tuntista työpäivää, niin sä tiedät, että nämä asiat pitäisi niin kuin kertoa ja selittää, mutta sitten sulla ei vain yksinkertaisesti aikaa. Niin. Että sä tiedät, mitä sun pitäisi tehdä ja muuta, mutta sä et vaan ehdi ottaa sitä keskustelua. Ja niin sitten välillä joku soittaa tai mä soitan ja sitten anteeksi, mulla on kiire, mä oon palaverissa, että en ehdi nyt vastaa sun kysymykseen. Niin sitten jos sä kiiren keskellä unohtat soittaakin takaisin, niin sitten vaan jää semmoinen pieni paha fiilis. Niin, kuka ei ole sitä tarkoituksella tehnyt,
Mutta sitten taas kun se homma on niinku käyty läpi ja kaikki on, niinku, mä oon ollut valmis käyttää siihen aikaa ja työntekijät kanssa. Niin. Et sitten kun se prosessi on saatu läpi ja kaikki on ymmärtänyt sitten, kun ollaan menty se vuosi kaksi eteenpäin, että hei, tää oli kaikkea hyöty. Niin silloinhan se homma taas on jatkunut niinku entistä vahvempana. Ja sä oot löytänyt työntekijöitä sellaisia, mitä, ketä sä oot, kenestä sä oot ollut iloinen. Joo, kyllä, kyllä. Et on käynyt muutama huono rekrykin, ne on ollut vaikeita paikkoja. Niin. Luottanut ihmisiä aivan uuteen kaupunkiin, joku varastaa kassasta rahaa. Oot silleen antanut mahdollisuuksia, että palauttakaa ne rahat ja muuta tai mitään, mutta sitten ei tule. Ja sitten se on semmoinen paha isku itselle sydämeen, että ollut niinku liian sinisilmäinen, että joo, ei nyt mitään stressiä katsotaan, mutta sitten se ei koskaan niinku asia mennyt hoidettu. Ja sitten, tota, mikä on hirveätä, niin antaa ihmiselle kenkään. Ja. On se koajalla tai sen jälkeen, niin se on niinku vaikein paikka, mitä mä oon joutunut uraan tekemään. Ja useamman kerran. Ja sitten kans sanoin toimitusjohtajalle, kun tuli remmiin, että se tuntuu sit pahalta, jos joskus tämmöinen tilanne tulee vastaan. Niin. Sä olit ihan oikeassa. Et vaikka niinku koajallakin olisi. Että jos vaan niinku tulee ihminen mukaan ja sit huomaa, että ei se ole tiimipelaaja, niin ei sitä voi alkaa niinku pitää sen takia, että hei, että halutaan nyt nuorelle ihmiselle antaa mahdollisuus. Niin. Vaan jos se alkaa vaikuttaa negatiivisesti koko siihen ilmapiiriin, niin se on vaan niinku. Joo. Ja eikö siinä ole kuitenkin sit se, että jos se ihminen, jos se tietty, tätä mä oon niinku jotenkin kans nähnyt, että sama ihminen, kun sä pistät sen eri ympäristöön, niin se on erilainen. Jos sä oot väärässä ympäristössä ja tavallaan ihmiskemiat ei kohtaa, niin hyvästäkin työntekijästä saattaa tulla heikko suorittaja sen takia. Kyllä. Että tämähän on niinku varmasti monelle työnhakijalle sellainen, että kokee sen hirveän niinku henkilökohtaisena epäonnistumisena, mutta sitten menee niinku seuraavaan paikkaan, mutta hei, täällähän menee kaikki tosi hyvin. Mm. Että mitä ihmettä tapahtuu, että minkä takia mulla niinku tuolla edellisessä meni niin huomioon, niin se on vaan yksinkertaisesti se, että joskus vaan niinku sanotaan, että ne tähdet ei kohtaa, ja sitten ne ei kohtaa, niin ne ei kuulukaan. Kyllä, kyllä. Tämä on varmaan sellainen mentaliteetti, mitä on pakko pitää yrittäjänä, että hei, nyt vaan kävi näin, ja nyt pitää lähteä eteenpäin ratkaista. Kyllä, kyllä. Mutta se voi olla vaikea, että vaikka sen tekee, sen niinku osaa laskelmoon, ja se voi katsoa. Ja siis näin sen pitää asian toimia. Mutta silti, kun sä oot sen tehnyt, okei, sitten vaikka se ongelma on korjattu, mutta sitten sä voit silti maassa olla, että ei vitsi, että ei ollut kivaa tälläkin kenkään. Se saattaa vaikuttaa niinku viikkotolkulla, niin vaikkei se niinku vaikuta kenenkään elämään muuta ja se on parantanut ilmapiiriin, mutta se jää silti kaivaa, koska se on ollut semmoinen asia, mitä sä haluat tehdä. Just näin. Sitten sun pieni stressi jostain asiasta, sit jät pari sähköpostia vastaan, mutta tulee vähän lisää stressiä, niin yhtäkkiä sitä huomaa, että sitä asiat on aika paljon sitten levällään. Voitko nyt sanoa, että nyt on vähän stressisit rauhoittunut vai? On rauhoittunut ja meinas vähän taas tulla niinku puskeen niskaan, mutta tota, tässä just tällä viikolla on niin kuin paljon niin kuin sellaisia pieniä asioita laittanut taas kuntoon. Ja just juttelin toimarin kanssa, kun tähänkin ajoin ja muuta. Ja ihan pari pikkupalikkaa oikeaan paikkaan, niin nyt on taas niin kuin lähestulkoon voittamaton fiilis. Mahtavaa. Mennään eteenpäin. Miten sä oot nähnyt, jos puhutaan, kun yrittäjyys Suomessa puhuttaa paljon ja aina, ja siis ihan koko ajan. Miten sä oot nähnyt, että millaista on ollut sulla toimia yrittäjänä Suomessa? Mikä on sun kokemus? Niin kuin yrittäjänä olemisesta Suomessa? Sekä että, hyvää ja huonoa, mutta tota, kyllä se täytyy aina koittaa jättää se huono vaan pois. Jos jättää, jatkaa vaan siihen keskittymistä, niin sitten se jää se positiivinen puoli pois. Niin. Että on niinku vaikeeta ja voiko sanoa, että onko epäreilua tai muuta olla yrittäjä tai palkkatyöntekijä Suomessa ja muuta. Ja tästä voi puhua niinku loputtomiin. Niin. Mutta sitten vaan täytyy koittaa jättää niinku ne tekosyyt ja oikeat syyt syrjään ja koittaa vaan niinku rakentaa sitä omaa hommaa eteenpäin. Joo. Ei sit muuten selviä, vaikka tulee vaikeita aikoja, itsekin olisiko sitä mieltä, että tämä on niinku epäreilu. Niin. Jos sä vertaat niinku Suomessa yrittäjää tai jossain muussa EU-maassa vaikka, että miten niitä tuetaan, miten autetaan ja miten sit niinku kans ihan ihmisten ulkopuolisten silmissä, missä on semmoisia niinku yrittäjiä pidetään eri maanosissa tai eri maissa. Mutta tota, sit se on vaan pakko unohtaa päin eteenpäin, koska jos sä jäät siihen sit surkuttelemaan, niin sit se on ihan varmaa, että se loppu tulee sit. Niin ja sä oot siinä sit surkuttelemassa. Niin just näin. Tota, yleensä sittenkin niin kaikessa elämässä niin koita just välttää sitä negatiivisuutta ja surkuttelua, koska se ei sitten johda mihinkään muuhun kuin lisää huonoa fiilikseen ja lisää surkuttelua ja loppujen lopuksi sulla ei ole sitten mitään. Joo. Entäs sitten yrittäjyys Virossa? No yrittäjyys Virossa, mulla on täällä kaksi yritystä. Toinen oli Itapsa, se lopetettiin. Joo. Toinen on sitten toinen henkilökohtainen yritys, millä on tehnyt konsultointia, erinäköisiä projekteja. Nyt aloitan. Räätäliuraa tässä pikkuhiljaa, niin se toimii sen alta, mutta niin kuin se, että ei missään vaiheessa, kun puhutaan miljoonista tai muista, että puhutaan niin kuin 100 000 euron liikevaihdosta, on se on helpompaa, mutta Suomessakin niin kuin aikaisemmin alkuvuosina pystyy meni hyvin, niin laitoin niin kuin rahaa jemmaa. Ja tota, yrityksellä on arvopapereita ja muuta, koska jokainen yritys saa myös sijoittaa, voi ostaa kiinteistöä ja muuta, ja sitä on myös niin kuin suosittelen, että jos ei sitten rekrykkää ja tarvitse, niin laittaa ne rahat sitten sukan varteen. Mutta vuosien saatossa, kun kasvettiin, sitä ei voinut harrastaa. Ja välillä mietin, että esimerkiksi tämä räätälihomma niin olisi paljon helpompi starttaa Suomessa. Mutta just siitä, kun on nuori, niin aika paljon vielä niin kuin säästää itsellensä rahaa ja muuta.
niin tota, suurin yksittäinen niin kuin on ero siinä, että ihan jo pelkästään niin kuin oman sijoitusyhtiön kautta. On se kuinka pientä se toiminta, on se 100 euroa tai 1000 euroa tai 10 000 euroa, se menee oikein hyvin kuukaudessa. Niin täällä, kun sitä suutta ei viedä joka kuukausta osuus tai joka vuosi siinä välissä. Et niin kauan, kun se tuota henkilökohtaisesti rahaa itse pihalle, niin sä saat harjoittaa sitä sijoitustoimintaa. Ja sillähän sä teet, jos voit laittaa 500 euroa kuukaudessa jämmään seuraavat 20 vuotta. Niin sillä tekee aika hyvän potin niin kuin itselleen. Niin, kyllä. Ja sitten taas, jos yritys kasvaa, jos yritys investoimii laitteisiin tai muuta toimitiloihin, mihin tahansa, niin sama homma. Voitosta ei vero, jos se käytetään niin kuin yrityksen kasvattamiseen. Niin se auttaa kyllä paljon. Joo. Ja totta kai niin kuin yritykset on erikokoisia ja muuta, mutta se kuitenkin se sama suhde on kaikilla, että siitä ei koko ajan viedä. Niin ja säännöt on samat tavalla. Säännöt on samat kaikille, kyllä. Niin se helpottaa sitä. Sitten kun siellä jaksaa nähdä niin kuin kovaa duunia alkuun, niin sitten se palkinto tulee täällä nopeammin kuin mitä se sitten tulee. Ja tuleeko se Suomessa sitten koskaan, koska nyt on tuollakin hallitusneuvottelut käynnissä, niin mulla on viimeisen viikon aikana puhelin soinut vähentää kerran päivässä, että hei, mitäs toi menee tuo yritystoiminta tuo Viron puolella. Okay. Voitko antaa vinkkejä? Just. Olen käynyt tästä aika pitkiä keskustelua viikon aikana. En usko, että tulee tässä kesän mittaan vähenemäänkään. Tästäkin on ilmeisesti konsultointifirmalle riittää laskutettavasti. Joo, mutta ei mulla ole aikaa ja hyötyä kannata tehdä. Että mun kannattaa sitten ohjata ne tuonne omalle tilitoimistolle. Aivan. Suomalaiset omistajat, jos aika hyvin auttaa. Ja just olin siellä kanssa äsken istumassa ja miettimässä sijoitustoimintaa ja kaikkea muuta eteenpäin. Annan yhteystiedot sinne ja ehkä joskus muistaa muut joskus sitten jossakin, mutta katsotaan, se on asia erikseen. Kaikkien näiden, kerkeet, ehdit paljon tehdä kaikkea. Heräät sä koskaan aamuisin silleen, että vitsi, mun pitää taas tehdä töitä? Joskus, aika harvoin. Ja sitten, no nykyisin kun olisin vuosankaan, niin sitten on se, että no tänään mun ei ehkä tarvii. Niin. Kuitenkin 7 vuotta niin käytännössä joka päivä, 12 tuntia minimissään, niin on se, että tänään mun ei tarvii. Mutta sitten kun se tekee viikon, niin herää ensi viikolla, että ei vitsi, tänään on pakko. Joo. Et niin kuin isoin haaste mulla omassa elämässä on sen oma aikatauluttaminen nykyisin, koska ei ole niin päivän päälle. Ja nyt on niin kuin justiinsa, että kun firmassa on johto ja muuta, ne handlaa se itapsa, että mulla on vaan nyt tämä oma elämä ja omat uudet projektit. Joo. Niin mun on niin kuin pakko aikatauluttaa se oma elämä ja se on mulle niin kuin haaste, mitä mä koitan koko ajan parantaa. Joo. Ihan niin kuin alusta alkaen sitäkin niin kuin neuvosin mulle, että niin kuin organisointi, siis semmoinen niin kuin tietyn tavan mikroorganisointi, kaikki paperit, kaikki muut aikataulut, deadlinein tekeminen itse, niin se on semmoinen, mikä niin kuin helpottaa. Itselläkin alkuun oli niin kiire ja ei ollut silleen niin kuin pakko, aina pitäisi tehdä, mutta oli niin paljon uutta asiaa, että tätä nyt ei tarvitse tehdä vielä. Niin. Mutta sitten jossain kohtaa, kun sit jos kasvu vähän tyssää tai muuta, niin sulla ei ole mitään muuta asioita niitä, kuin, mitkä ei ole siellä lempikorissa, niin ne on pakko hoitaa sitten kuitenkin. Että tota, kyllä niitä kannattaa niin kuin ottaa tekemään itsellensä deadlineja ja hoitaa ne asiat täältä pois, koska jos et sä tee niitä, niin ne jää tekemättömäksi. Ja stressi tulee vain tekemättömistä asioista. Kyllä. Niin tota, tästä on kokemusta hyvin huonosti, mutta nyt koetan parantaa. Ja sitten kanssa se niin kuin ulkoistaminen, että niin kuin mullakin on paljon niin kuin, on tosi paljon kavereita yrittäjänä ja sitten on niin kuin iso homma ja pientä hommaa, mutta aloittelevat yrittäjät on niin kuin aina, että mä säästän kirjanpidossa ja mä teen kirjanpidon itse. Mä aina sanon, että älä tee sitä. No mä säästän 106, no entä sitten? Niin. Koska mä tein heti eka homma, niin mä otin hyvän tilitoimiston ja ennen kuin siis olisi rahaa kassassa, niin mä otin niin kuin, mitäkään nyt varmaan maksoi tonnin, niin otin vuoden siis kirjanpito-ohjelma automaattisesti. Siellä on nyt kaikki seuranta ja kaikki sähköiset laskut ja kaikki muu. Koska se muun on se myynti ja se oma tuote, että ei mulla mitään järkeä, että mä säästän 100 siinä, että mä sitten illan lähetän sähköpostin laskuja, koska se menee mun työaikaa. Kaikki se työaika siitä, missä mä oon hyvä, mikä jää pois siitä, niin se vaikuttaa siihen tulokseen negatiivisesti. Joo. Et kaikki kannattaa ne, missä se on itse hyvä, mistä se tykkää, niin kannattaa ne ulkoistaa. Niin alkuun, niin ja fiksusti totta kai. Ja totta kai se maksaa alkuun vähän enemmän, mutta sitten kun toiminta kehittyy, niin sitten sä huomaatkin, että sulla on vaikea tehdä niitä kivoja juttuja. Ja sitten se ehkä motivoi tekemäänkin jopa enemmän. Et, kyllä. Että sä tiedät, että sä saat tehdä niitä vaan niitä sun juttuja, jos sä saat hyvä. Ja jos sä niin kun pääset olemaan parhaimmillaan. Niin. Kyllä, juuri näin. Ja sitten mitä sä oot ulkoistunut, ne hinnat on, niin ne yleensä pysyy siellä pienessä päädyssä. Niin. Sitten taas jos tulossa alkaa kasvamaan, niin sulla menee, niin kun, se on sitten enää niin murto-osa siitä kasvusta, että se jää sulle sitten niin kun vapaasti käytettäväksi firman kehittämiseen ja itselle, mitä haluaa. Missä sä näet, että mihin tämä menee? Tuleeko susta niinku ihan täyspäiväinen räätäli vai mihin sinä? No osa päiväinen varmaan, että kyllä niinku tämmöinen sarjayrittäjyys tässä alkaa ja varmasti tulee niinku muitakin juttuja. Ja nyt kanssa niinku uusia juttuja mietin koko ajan niinku tämä räätälihomma, että mä voin niinku itsekään käyttää siihen niinku kaikkea aikaa, että mä oon yksin vastuussa. Et mun täytyy niinku koko ajan, mä oon nyt 2 vuotta harjoitellut
niin miettinyt sitä prosessia ja miten sitten, jos toiminta alkaa kasvaa, että miten palkataan henkilökuntaa ja muuta. Niin. Et kun mä oon rakentanut sen yhden organisaation, niin mä koko ajan tiedän, niin kuin, että mitkä palkat toimii missä. Mm. Et totta kai mä teen sitä omalla naamalla ja omalla nimellä itsekin teen sitä työtä, mutta mä koko ajan suunnittelen samalla sitä, että jos se kasvaa eteenpäin vaikka 3 vuotta tai 5 vuotta, niin. Että 5 vuoden päästä mä oon taas tilanteessa, että mä pystyn valita, että onko se ollenkaan mukana vai en. Aivan. Toi on ihan hyvä tollanen, niin kuin se, että pitää oikeasti, niin kuin, vaikka onkin yrittäjä, vaikka sanotaan, että mä tietysti varmasti ollut monenlaisia ajatuksia sinun, kun säkin olet niin kuin iTapsin aloittanut, että se ei välttämättä niin kuin ollut ehkä niin kuin aina sata varmaa, että kasvaako se kuinka isoksi ja mihin se kasvaa, mutta se, että sulla on aina se tavoite kuitenkin sinne isompaan ja jatkuvasti kasvuun, niin se, että sulla on suunnitelma, että sitten kun se tapahtuu ja sä oot siinä kasvutilanteessa ja sä reagoit siihen ja sulla on joku suunnitelma, että sä asiat sinne, että oo, mitä mä nyt teen. Mm. Koska sehän on niin kuin tosi paha tilanne sitten, jos sä mietit yritystä ja se ei pääse se yritys niin kuin eteenpäin. Tai tavallaan, että se niin kuin pysähtyy se kasvu siihen, että yrittäjällä ei niin kuin ollutkaan resursseja nyt tehdä, niin kuin tehdä seuraavia tarvittavia ratkaisuja. Kyllä. Niin sehän niin kuin voi koitua sitä aika kovaksi kohtaloksi, niin kuin jos puhutaan siis esimerkiksi vaikka asiakastyytyväisyydestä tai ylipäätään asiakkaiden niin kuin hallussapidosta. Kyllä, juuri näin. Ja vaikkei sitten niin totta kai tavoitteet korkean, vaikkei se sitten menisikään sinne asti, mutta kun sitä koko ajan niin kuin ajatuksen kanssa rakentanut eteenpäin. Sitten jos tulee hiljainen hetki, sitten sä oot tilanteessa, että okei, tämä on suunniteltu tähän asti, kasvaako sitä eksteä, mutta sä voit kuitenkin ottaa niistä ottaa tavallaan askeleen taaksepäin tai eteenpäin. Tai että sulla on aina se vapaus valita, että mitä nyt tehdään seuraavaksi. Niin. Mutta että se on niin kuin orgaanista kasvua silleen rauhallisesti. Mä tykkään tämmöisiä projekteja, asiakaspalveluprojekteja. Ja en ole niin kuin joskus, e-tapsaakin on monta kertaa tarjottu niin 7-numeroisia rahasummaa kasvua ja muuta. Mutta mä en ole halunnut sitä riskiä ottaa, että jos en tunne itse ihan sitä varmasti, että mä saan hyödyn siitä tai se pitää, niin mä en halua olla muiden rahoissa vastuussa. Niin. Ei joskään huonosti. Että sit mulla on semmoinen fiilis, että jos sä kerätät muilta rahaa ja sä missaat sen, niin se on sitten niinku siinä se peli. Itse mieluummin kasvattelen vähän rauhallisemmin ja katso, mihin omat rahkeet riittää. Ja sitten katso myöhemmin lisää, jos sitä tarvii. Mutta. Ja onhan se sitten kuitenkin, tässä tulee varmaan ehkä sit osallisesti sitä nuoruuttakin esille, on se, että et jos sä oot niinku jo... Jos sulla on jo 15 vuotta kokemusta ja jos vaikka nyt sä lähtisit tekemään jotain ja nyt tulisi se, niin kuin joku ehdottaisi, että hei, no, sijoitetaan tämän verran, lähdette kasvaa ja me lähdetään mukaan, niin voiko olla, että sä olisit nyt vähän varvempi lähteä siihen mukaan, koska sulla on se aikaisempi kokemus. No joo, kyllä, niin. Aivan varmasti. Eli tässä tulee niin kuin sit taas se, että sillä kokemuksella on tosi iso merkitys, mutta tavallaan sitä kokemusta ei saa muuta kuin tekemällä. Juuri näin. Tämä on aika tällainen, niin kuin mä sanoin, että jokaisen yrittäjän tiehän on hirveän erilainen, jokaisen niin kuin, sanotaan, tavoitteetkin on hirveän erilaiset, mutta jos hakee tällaista niin kuin klassisesti ymmärrettyä menestystä, niin kyllä se nyt menee siihen, että siihen täytyy aika monta vuotta nähdä varmaan vaivaa ennen kuin oikeasti, ja se täytyy käydä ne kaikki kolot, kaikki täytyy kiinnittämiset käydä läpi. Sitten kun sä pääset siihen tilanteeseen ja sä pysyt siinä menestyksessä ja sä tavallaan niin kuin kehitätkin sitä jopa eteenpäin, niin kyllä sen täytyy, niin kuin, ei se ole niin helppoa, niin kuin, että se, että sä no, mä vuoden teen jotain ja kyllä se sitten tulee rahaa. Kyllä. Ja sitten itselläkin on tullut niitä kompastuskiviä ja muuta, mutta ne ei ollut niin kalliita, että niistä on niin selvinnyt sitten. Mutta sitten kanssa se on ihan sama niin kuin siis ihmisen päässä tunteessa, että on se niin kuin rahallista iso tai ei, mutta jos se niin kuin epäonnistuminen tai onnistuminen, niin ne on kuitenkin niin kuin päässä samoja nappeja. Että sä tunnet sen niin kuin se hyvä ja huono sitten samalla tavalla. Niin. Mutta sitten vaan se, että miten sä niin kuin selviit siitä niin kuin tälle yhteiskunnallisesti. Niin. Mutta että kuitenkin on käynyt päässä ne läpi ja sitten tietää, mitä ei halua kokea uudestaan. Ja sitten pyrkii sitä välttämään ja sitten sen kokemuksen kautta pystyy tekemään justiinsa. Ja ei ole niinku niitä oikoteita, mutta tietää tavallaan sitä oikeaa reittiä. Niin, että siis vaikka siis niinku liiketoiminta erilaista eri ympäristössä ollaan, mutta kuitenkin kaikissa yrittämisessä on niinku samoista perusasioista kyse. Niin. Että sulla on se tuote ja sitten sulla on se myynti ja sitten sulla on systeemit siinä. Että vaikka toimisi, jos on putkimies ja sitten vaikka kännykän korjaaja, niin. Mutta kuitenkin ne perusyritystoiminnan haasteet, niin ne on niinku ihan samoja ongelmia. Niin. Ja myydä pitää jokaista palveluuta. Kyllä, juuri näin. Miten, nyt kun sä oot ollut tässä mediassa jonkin verran tavallaan esille ja sulla on niin kuin varmasti tullut, niin huomasit sä, että sen jälkeen kun sä oot ollut mediassa näkyvillä, että joku olisi sun elämässä muuttunut tai kohdellaanko sua eri tavalla? No ei, ehkä enemmän tulee sanoa, että moikka, että kiva juttu, mutta on niin kuin ystäviä muuta, mitkä sanoo, että mulla oli aina niin kuin aikoina, mä en niin kuin antanut mitään haastattelua tai mitään minnekään. Mä olen aina, että niin kuin, että jengi tietää mun firman nimen, mutta ei tunne mua, niin se on niin kuin jees. Sitten Hesari pyytää henkilökuva haastatteluun, niin sehän nyt on iso meritti, että voit niinku haastattelun pyydön niin. Saada, mutta totta kai nyt tämä niinku tehdään. Ja kyllähän kaikennäköistä hullua puhelua ja sähköpostia tuli, vaikka niinku mitä rahan pyytöä ja sen semmoista. Oikeasti? Joo, mutta tästä on puhunut niinku muiden ihmisten kanssa ja niitä tulee kanssa, mutta se on vain niinku osa sitä hommaa. Mutta olihan ne silleen,
No voi nähdä niin kuin erilaista ja jos joku kommentti oli, että niin kuin, miksei vaan niin kuin keskity siihen, että firma kasvaa ja miksi pitää henkilöbrändää ja niin poispäin. No 7 vuotta mä oon sitä tehnyt, sit mä annan pari haastattelua, niin miksei nyt niin kuin muuttaa kaiken. Aivan. Että voi niin kuin näyttää, että joo, että hienolla autolla ja siistillä vaatteessa, mutta onko täältä mä näytän, kun mä teen räätälihommia. Niin. Räätäli oppipoikana ja haluan mennä, niin totta kai mähän olen se oma mainos siinä omassa tuotteessa. Niin. Että on se niin kuin tyhmää, jos mä kävelisin T-paidassa ja koettaisin minun niin. Pukuitua. Ennen kuin mä sitten olen ollut joku räätäli, joka on ollut 30 vuotta huippuräätä, niin sä voisit tulla T-paidassa ja parkuissa ottaa ne mitat siihen. Niin, kyllä. Kyllä. Mutta tota, ei se. Ja sitten se on kanssa toki, miten itse siihen suhtautuu ja muuta. Ja sitten mulla on paljon ystäviä kavereita, ketkä on julkisuudessa niin kuin paljon ja jotkut paljon enemmän kuin vähemmän. Niin niitä on sitten aina voinut kysellä, että hei, millainen fiilistä ja muuta ja näin, niin. Niin ne osaisi kanssa kertoa, että miten on vaikuttanut, niin tietää. Ja siis miten siihen itse suhtautuu, että niin. Kun pyrkii myös tietää ja on ihmisiä, kenet voi kysyä, niin tietää, että tämä on sitten osa sitä peliä ja tämä on vähän sitä huoltopuolta siitä julkisuudesta, niin. Mutta osaa varautua siihen ja tietää, niin joo. Se ei sitten vaikuta niin paljon. Koet sä, että ulkopuolisten ihmisten kommentit on missään vaiheessa niin kun sun yrittäjän uraa vaikuttanut sun tekemiseen tai toimintaan paljon? No siis yksihän niin kuin alkulaukaushan on niin kuin siitä, kun vanha poma sanoi päin kasvoja, että mähän näytän. Että kyllähän niin totta kai semmoinen niin kuin muiden epäusko, niin sehän ruokkii sitä, että mähän niin näytän, että niin. Mennään niin kuin kovaa ja muuta. Mutta siitäkin on niin pitkä aika, mutta ei niin kuin nykyisin ainakaan mun korviin ole niin kuin mitään semmoista niin kuin kantautunut tai muuta, tai ihmiset ei puhu. Niin. Tai joku varmaan höpöttää jotain, mutta ei ole niin kuin mitään niin sellaista suurta asiaa tai mulle henkilökohtaista, että se niin kuin vaikuttaisi. Mutta totta kai se aina pitää niinku hyvin käyttäytyä ja muita kohtaa käyttäytyy hyvin. Ja mähän olen siis saanut elämässäni on sinne tosi heikkovaraisesta perheestä, miten sanotaan. Mähän niinku aina silleen niinku utelias ja kateellinen ollut, mutta en sillä tapaa kateellinen, että toi on paskatyyppi, kun sillä on jotain enemmän. Niin. Mä oon ollut semmoinen, että pieni nuoresta pojasta alkaa, että hei moikka, mä oon Tapsa, että sulla on makea auto tai makea juttu, että voit sä kertoa mulle, mikä toi on. Ja nykyisin tätä kertoo, kun sanon tälleen, että joo, vau, ja niin kuin, että niin. Nykyisin se kaikki, mutta mä oon kuitenkin ollut se pikkupoika, ja mä oon vieläkin niin kuin omassa mielessäni se sama pikkupoika ja innostunut kaikesta. Ja jos joku tulee muulta kysymään, että hei Tapsa, että hei makea juttu, niin haluat, voit sä kertoa tai voit sä auttaa mulle yrittäjästä, voit sä antaa pari vinkkiä. Niin mähän nyt saa niin kuin mahdollisuuden antaa sitä eteenpäin, mitä mä oon saanut nuorempana. Niin. Ja se tuntuu ihan mielettömän hyvältä, kun joku tulee kysymään jotain ja puolen vuoden päästä saman kaveri tulee kiittämään, että hei Tapsa, kiitos vinkkeistä, niin. Mulla kävi tämmöinen homma tai mä sain tämmöisen diilin tai kiva, kun annoit puhelinnumeroita soita jollekin niin. Ja kysäsi terveisiä, niin tulee sanomaan, että Tapsa, tästä tuli mulle paljon apua. Joo. Niin siitä saa niin kuin paljon paremman kiitoksen kuin sitten mistään muusta. Just kun se on semmoista oikeaa auttamista ja monet kai esimerkiksi Arskan 6 kultaista sääntö, niin siinä on, give something back. Niin sehän on just sitä, että yhteiskunnallisesti pitää antaa jotakin takaisin, niin. Etkä vaan rahaa. Niin se on, niin kuin, mistä tulee aina paras fiilis sitten. Tämä on hauska, kun sanoit, että sä oot edelleen se sama pikkupoika. Tuleeko sinulle edelleen niitä samanlaisia, että sä näet jotain, jolla jotain sellaista, mitä sulle ei ole, niin tuleeko vielä sellainen, että vitsi, mitä siisti. Niin. Joo, tulee. Ja sitten välillä että miksei mulla ole, että ei, elämä menee hyvin muuta. Mutta ei ole, pitää ainakaan muistaa se, että jos tuossa jollain 40-50 kaverilla, jos sulla on Ferrari tuossa ja se on niin. Yrittäjä 30 vuotta, niin. Niin eihän mulla voi olla sitä samaa vielä, että mä oon ollut yrittäjä 7 niin. Vuotta, mä oon 30. Nyt jos mä pelaan korttini oikein, niin oikeasti mulla on niitä Ferrari vaikka 3, kun mä oon niin. 50. Niin. Että se niin kuin maltillisuuskin pitää väliin, se on niin kuin vaikea, kun on sellainen jäkkipikainen ja juokseva menee. Pitää niin kuin muistaa se, että ei ole kiire, nuoria tässä ollaan muuta vielä, mutta. Tämä varmaan kuvastaa aika hyvin, siis tämä nyt aina kauheat sanoa, että nykyyhteiskuntaa, koska ainahan koko ajan me ollaan nykyhetkessä, mutta tavallaan nythän me ollaan nähty tässä viime vuosien aikana hirveän paljon sitä, että maailmasta on tullut hektinen ja nopea ja sellainen, että kaikki pitää saada nyt heti. Ja kaikki tämmöiset Instagram on mahdollistanut sen, että teineistä tulee tähtejä viikossa. Kyllä. Niin tämmöisestä tavallaan sanotaan, kun puhutaan yrittäjyydestä ja oikeasti yrityksen kasvattamisesta, kun se ei yleensä, se läpimurto voi tapahtua viikossa, mutta oikeasti pitkän tähtäimen työ on se, mikä siihen vaikuttaa. Kyllä. Niin tämä voi olla varmaan just sille pienelle pikkupojalle aika niin kuin vaikea tilanne, että kun haluaisi mennä ja haluaisi tehdä ja olisi ihan sikana, niin kuin jotenkin haluaa mennä sinne johonkin tiettyyn suuntaan, mutta sitten se aikuinen mieli pitää tavallaan muistaa sen, että nyt odota. Kyllä. Ja sitten tietenkin tietää se hektisyyden, kun asunut Helsingissä ja käynyt maailman isoissa kaupungeissa. Kaikki on niin kiireistä. Niin. Ja sitten mä oon semmoinen, että mä menen kiireistä. Mä nautin siitä, mä oon sen kiireen keskellä, mä voin tehdä siinä asioita. Mutta sitten kun tekee tarpeeksi pitkään, niin sitten vähän niin pitäisi hetkeksi stopata. Sitten menee mökille, tiedätkö, 4 päivää mökille. Niin. On se elämä on niin ihanaa rauhallista. Täällä niin. Ei ole kenelläkään kiire minnekään. Niin. Että tällä ei voi siellä pidempään. Niin. No mä voisin ehkä sen viikon olla jossain rantalomaan tai mökillä, mutta sitten tulee taas, on taas pakko päästä sinne kiireen keskelle. Mutta sitten kanssa, että silloin tietää ja muistuttaa siitä, kun siinä kiireen keskellä liian pitkään, että ei tälleen voi, ei ihmisen kannata elää silleen niin kuin hektisessä tilassa 27 niin. loputtomia, niin. koska se tekee vaan vahinkoa. Niinpä.
Että löytää se tasapaino siinä, että nyt juostaan täysillä koko ajan, sitten välillä muistaa se, että nyt on hetki istuttaa alas ja ottaa kuppi kahvia ja katsella vaan, mitä maailma näyttää. No, mitä mieltä sä oot näistä tällaisista, kun nykyään työympäristöihinkin tullaan tavallaan, tai sulla on vähän ehkä työnantajana tämmöisistä kaikista mindfulnessista ja kaikista tällaisesta, niin miten näet sä, että näillä on niin kuin lisäarvoa yritykselle? On, siis kyllä mä uskon. Ei ole tullut itse kokeiltua, mutta se on vaan vaikea just, että miten ne saa integroitua sinne niin kuin toimia ja muuta. Niin. Ja uskon niin kuin täysin ja itsekin miettinyt, että aloitan meritoinnin ja no en ole aloittanut muuta. Se aina sitten unohtuu jossain muussa, niin. Mutta uskon varmasti, että se on vaikea niin kuin löytää se integrointi ja muu sinne, mutta kyllä mä uskon kaikki tämä mindfulness. Ja sitten esimerkiksi mäkin olisi niin kuin tosi ihana, että jos voisin olla siis silleen, että olisi samankokoinen firma, mutta oltaisiin yhdessä toimistorakennuksessa kaikki. Aivan. Ja siellä on sitten helppo, kun voi aamulla tai illalla, että hei, otetaan vartti, että puhutaan tässä. Mutta kun meilläkin on pitkin Suomeen liikkeitä, niin et se niin kuin koskaan saa kaikki ihmisiä samaan paikkaan. Niin. Meilläkin on kesäjuhlat ja joulujuhlat, ja joku joutuu aina jäädä jostain syystä pois sairasta päästä ja muuta. Niin ei koskaan saa sitä tilannetta. Niin. Ja sitten jos sen saisi päivittäin, että saa tietää, että joka päivä niiden ihmisten kanssa kaikki on yhdessä, niin sieltä on sitten kanssa kaikki ne huonot ja hyvät jutut. Mm. Helppo niin kuin karsia yhdistää ja ottaa sitten aikaa. Ja mutta mulla esimerkiksi kaveri on Suomessa, tapasin tuossa sattumalta, tultiin just ulkomaanmatkaa takaisin ja aamun satamassa, niin mainostoimisto Helsingissä. Ja kysyi, että te olette Tallinnan matkalla, mitä tulos tekemään. Et ei, hän on tälleen, että hän on siis siinä yrittäjänä, että ottaa henkilökunnan kannatelle, että oliko joko perjantai vai joko toinen perjantai. Välillä lähtee Tallinnaan, välillä lähtee Porvooseen, ne lähtee vähän kattelemaan ja sitten käy lounaalla, tekee etätöitä sinä päivänä. Niin. Mutta ne ottaa niin perjantai lyhyemmän päivänä, tekee jotain kivaa yhdessä. Sitten lähtee viikonloppu viettoa vähän aikaisemmin. Just. Ja sitten maanantain tullaan, tiedätkö? Just. Niin mun mielestä tosi makeeta. Ja siinäkään silloin oli kaksi työntekijää siinä mukaan hirveästi jutellut, mutta ne jää hypättää sinne omiin hommiin taustalle niin. Ja muuta. Ja vaikuttaa tosi kivalta, koska miksei. Niin. Että ei ne ole kalliit investointeja päinvastoin, että jos siihen voi tuoda sitä niin kuin, vähän niin kuin sitä vapautta ja hyvää oloa mukaan työnantajan siihen niin kuin niin. Henkilökunnan rooliin, niin kyllähän se niin kuin pitkässä juoksussa varmasti on taas plussaa. Tässä on ollut nyt tämmöistä tavallaan näiden kaikkien avoimien toimistojen ja just kaikista tässä hyvinvointipuolessa on tullut puhetta siitä, että pitäisikö niin kuin työntekijöille maksaa enemmän palkkaa vai pitäisikö just yrityksen sijoittaa niin kuin, pikemminkin just näihin hyvinvointiasioihin. Onko sulla tullut sellaista tilannetta, että sä näkisit, että no, toi on ihan turha sijoitus, toi on joku joogamatto, mutta en mä kyllä rahaa sijoita kyllä niin kuin palkkaankaan, etten mä nosta palkkaakaan. On semmoisia on sekä että mä olen kuitenkin kun on pidetty kesäjuhlia ja muuta niin koettanut aina järkkää jotain semmoista niin kuin tapahtumaa vetää ja muuten tulisi vaan sitä kello laika tuo ja ampumassa aseilla ja muuta. Mutta se on semmoinen pikku bonus, että voi kaikille tarjoa, mutta sen sijaan että maksat sen niin kuin jokaiselle sitten niin kuin palkkana nyt vaikka bonuksena niin. Vai järkkääksen tohon ja joku sit voi varmasti joskus olla eri mieltä, mutta sitten kun on voinut kertoa sen asian, että mieluummin kiva tulla nyt yhdessä tekemään jotain. Niin. Ja katsotaan sitten lisää. Et kyllä se vaatii molempia, mutta tästä on maailmalla hirveästi tutkimustuloksia siitä, että oikeasti se ihmisen se palkka, niin se on niinku, jos on top 50 asiaa, niin sehän on ihan lähestulkoon sen pohjalla, mikä vaikuttaa työhyvinvointiin. Niin. Et kyllähän sieltä tulee kaikki niinku muu arvostukset ja sitten pienistä asioista tulee paljon enemmän lisää, kun se palkka sitten viimeisenä. Paljon sä, nyt kun sä just otit esille, että sä katsot, niinku, että on tehty tutkimuksia, paljon sä käytät aikaa, tai käytät sä aikaa niinku paljon siihen, että se, niin kuin, jos joku, jostain tulee vaikka tutkimus julkaistaan joku, että sä luet näitä asioita läpi ja sä oikeasti niin kuin tavallaan, siis on tämmöistä vanhan koulukunnan niin kuin, taustatyötä ja lukemista. No kyllä mä pyrin käyttämään joka viikko aikaa siihen. Et, niin kuin, haluaisin nämä joskus se niin kuin hetki, että voi päivässä niin kuin, lukea, että voi lukea kirjoja ja muuta, bisneskirjoja ja muuta niin kuin, pitkänkin putkiaikaa, mutta niin kuin, semmoinen tunti kaksi, mitä mä pyrin niin kuin minimissään käyttämään per viikko. Haluaisin käyttää enemmän välillä pystyy. Ja välillä on aikaa jaksamista, mutta kyllä se on, niin kuin se on sitä itseensä kehittämistä ja kouluttamista. Niin. Vastuu siitä itseensä kehittämisestä ja kouluttamisesta. Maailma on täynnä hyviä kirjoja ja ääninkirjoja. Mä rakastan esimerkiksi sitä, että en tykkää niin paljon lukea, mutta sitten jos autolla ajaa, jos on työmatkoja tai muuta. Että ei aina sitä musiikkia, vaan laittaa äänikirjat soimaan. Niin. Audiobooks toimii niin hyvin, hyppäät autoa Bluetooth, se on siitä autosta pois. Aivan. Sitten taas palaverin jälkeen jatkan, se kirja jatkuu siitä samasta kohdasta. Just. Nämäkin on varmaan, että teknologia tuo itse asiassa mukanaan sen, että ihmiset pystyy kehittämään itseään eri tavalla. Mm. Se on aika positiivista. Kyllä. Onko sulla itselläsi tämmöinen loppukevennys? Onko sulla itselläsi mitään semmoista idolia tai henkilöä, jota sä ihailet? No mä en muista, kuka tämän on sanonut, mutta niinku, mä voin antaa siis yhden toisen ihmisen neuvon, yhden oman neuvon. Mutta se toinen, mä en muista, kuka sen on sanonut, mutta se on paras juttu. Että elämässä on tarkoitus kuolla mahdollisimman nuorena, mahdollisimman myöhään. Niin tämän mukaan mä koitan kanssa pikkupoika ja ajelee autoilla ja prätkillä, mutta sitten sitä koittaa venyttää vaan sitä nuoruutta. Että heti jos koitkaan, niin alkaa pitää itteensä vanhana, niin sitten se vanhuus alkaa siitä.
toinen on, mitä mä oon sanonut pitkään, niin on se, että tätä käytöstavat on ainut universaali valuutta. Että sitä joko on tai sitä ei ole. Mm. Että sitä ei tekemään saa lisää. Että se löytyy jostain ihmisestä sisältä ja sitäkin voi kehittää. Niin. Että miten kohtelee ja kunnioittaa muita. Ja niin. Se, kun oikeasti on niin kuin, oikeasti kiinnostunut ihmistä niin kuin asioista, elämästä ja muuta. Ja varaa joskus sen minuutin, vaikka täysin tuntemattomalle ihmiselle aikaa. Niin se voi sitten kertoa jonkun tarinan, mitä miettii, että vau, olipa kiva kuulla ja näin. Niin se kyllä ruokkii sitä hyvää. Aivan varmasti. Ja sitten jos sä voit piristää jonkun päivää, niin se piristää jonkun päivän eteenpäin. Itsellä on ollut silleen, mulla on myös ollut niin huono hetkiä. Niin. Ollut töissä ja tullut asiakas sisään ja jäänyt jotain höpöttä. Tästä ollaan jäänyt juttelemaan puoleksi tunniksi. Kertonut pari mahtavaa tarinaa. Mä olen, vitsi, vau, tulipa niin paljon parempi, että ei ole murhe, että näyttää vaikuttaa. Niin. Ja loppupäivä uusia asiakkaiden kanssa, niin. Ihan mahtavaa vitsiheittoa ja muuta. Ja tulee niin hyvä fiilis. Niin. Kyllä se varmaan lähtee se positiivis kuitenkin just siitä, että osaa myös sit ottaa sitä positiivista vastaan, kyllä, kun se tulee, ettei blokkaa sitä saman tien silleen, että haluaa. Juuri näin. Joo. Hei, kiitos tosi paljon, että sä oot tullut tänään. Meillä kiitoksia. On tältä erää, me ollaan päästy hyvin tähän yhden yrittäjän ajatusmaailmaan. Fiksut jää tältä erää nyt kesälomalle. Me palataan mahdollisimman pian. Me kerrotaan teille vähän myöhemmin lisää. Katsotaan, mitä kaikkea me ehditään kesällä kehittää ja katsotaan, missä formaatissa fiksut sit jatkuu lähempänä syksyä. Tältä puolelta mä kiitän tästä keväästä. Me ollaan helmikuusta asti tätä nyt tehty. Me ollaan nähty kaikennäköisiä vieraita ja päätelleen loppuhuipennukseksi niin tätä positiivisuutta ja hyvää energiaa ja niitä käytöstapoja, kun pitää mielessä. Kyllä. Mun puolelta nyt tosiaan hyvää kesää. Näette mut varmaan muissakin ohjelmissa, mutta tältä erää. Kiitos. Kiitos. Ja mukavaa kesää mun puolesta myös kaikille. Kiitos. Yeah.